Liiton vaalikampanjan ensimmäisenä teemana haluan nostaa ylös puheenjohtajavaaleissa hevostalouden ja hevostoiminnan sosiaalisen lisenssin lunastamisen. Liiton tulee ottaa media haltuun oikean tiedon jakajana ja mielikuvien luojana suurelle yleisölle hyvinvoivasta hevosesta kaikissa käyttötarkoituksissa. Hevosen hyvinvointi tulee liittotasolla määritellä tarkemmin käytännön tasolla, mitä se arjen toiminnassa tarkoittaa. Lisäksi liiton tulee selkeästi määritellä, millä keinoilla se puuttuu hevosen väärinkohteluun. Meille kaikille tulee olla ystävämme hevosen hyvinvointi keskiössä ja sen pitää myös näkyä suurelle yleisölle. Äänestä, vaikuta, olen mielelläni käytettävissä. Toisena vaaliteemana liiton hallituksen puheenjohtajaksi haluan nostaa esille edunvalvonnan ja vaikuttamisen valtion päättäjiin. Liiton päättäjien tulee ymmärtää hevostalliyrittäjien edunvalvonnan merkitys liiton strategisten tavoitteiden onnistumiseksi. Harrastajat löytyvät talleilta, talliyrittäjät tarjoavat harrastepaikat, joten kaikki tallit tulisi saada liiton vaikutuspiiriin. Yrittäjien tulisi kokea liitto arvostetuksi heidän etuja ajavaksi kattojärjestöksi, josta löytyy osaamista ja halua yrittäjien tukemiseksi. Haluan olla mukana avaamassa ratsastuksen tasa-arvoisempaa asemaa valtion rahoituksessa ja tukien jakautumisessa. Mielestäni liittoon tulee laatia pitkäjänteinen edunvalvontaohjelma, jossa määritellään tavoitteet, ja tässä pohjana tulisi käyttää muun muassa uuden eduskunnan hallitusohjelmaa. Liiton tulee nimetä liiton lobbarit, joilla on kokemusta, kykyä ja valmiita verkostoja. Tulee nimetä lobbauksen kohteet päättäjistä, henkilöt ja toimielimet. Mitä paremmat yrittäjät, sitä paremmat harrastajat. Mitä laajempi harrastajapohja, sitä enemmän nousevia kilpaurheilijoita. Vaikuta, äänestä, olen mielelläni käytettävissä. Huomenta Tippa, tervetuloa aamukahville. Moi, huomenta, kiitos kutsusta. Niin Tippa, sähän oot nyt asettunut ehdokkaaksi Suomen Ratsastajaliiton puheenjohtajaksi. Vaalit ovat jo 2 viikon kuluttua. Sulla on 3 vaaliteemaa, joista tänään voit kertoa ehkä ajankohtaisimmasta aiheesta. Liiton jäsenmäärän kehitys ja talous. Jäseniltä on tullut sinulle kysymyksiä liittyen aiheeseen. Aiku kiva, anna tulla vaan. Mitä mieltä olet liiton jäsenmäärän kehityksestä? No onhan se ollut huolestuttavaa jo pidemmän aikaa ja tarkasti tulee miettiä, minkälaiseen muutokseen pitäisi lähteä, koska muutos on ainut tie siihen, että kehitys jäsenistön suhteen muuttuu. Mielestäni meidän pitäisi panostaa talliyrittäjiin, koska harrastajat on talleilla. Seuroilla on huomattavasti pienemmät ja rajatummat mahdollisuudet jäsenhankintaan. Ja jos me saadaan talliyrittäjät kokemaan Ratsastajaliitto vahvana edunvalvojana ja arvostettuna kattojärjestönä, niin uskon, että yrittäjät motivoituu jäsenhankinnassa ja siihen kannustamisessa. Ja tätä kautta voittavat kaikki, sekä harrastajat, kilparatsastajat että huippu-urheilu. Ehkä vielä siihen haluaisin lisätä sen, että on huolestuttavaa nähdä tallien hyvinvoinnin heikkeneminen ja meidän täytyy olla siitä huolissamme sen takia, että se vaikuttaa meidän harrastajien tasoon, se vaikuttaa harrastajien määrään ja myöskin ystävämme hevosen hyvinvointiin. Onko sinulla konkreettisia kehitysehdotuksia? Kyllä olen niitä pohtinut, koska mehän ei päästä eteenpäin asioissa, jos me vaan kritisoidaan, vaan meillä täytyy olla myös kehitysehdotuksia. Ja 4 sellaista, jotka mielestäni voisi kohtalaisen nopeastikin toteuttaa, niin ensimmäinen on uudenlaisen jäsenpatteriston luominen. Eli ensin selvitetään kentältä, minkälaisia tarpeita tämän päivän hevosharrastajalla on, ja luodaan eri tasoja jäsenyyteen, useampia tasoja niin, että jokainen harrastaja voisi kokea, että jäsenyys on kannattavaa ja he saa siihen omaan toimintaan jotain tarpeellista liitolta. Sitten toisena säännölliset webinaarikoulutukset, eli käytetään hyödyksi sähköisiä alustoja
ja tällä tavalla maantieteelliset etäisyydetkään ei enää ole haittana. Voi olla, että webinaarikoulutus voi olla ihan ainut porkkana siihen, että jäsen kokee saavansa jäsenyydelle vastinetta. Sitten kolmantena neuvontapalvelut. Ja nyt en puhu jäsenpalveluista, vaan konkreettiset neuvontapalvelut, jolloin liitosta saa sekä seurat, tallit että mahdollisesti henkilöjäsenetkin neuvontaa heidän omiin sen hetkisiin ajatuksiin ja ongelmiin. Ja tällä tavalla he kokisivat liiton läheisempänä ja nimenomaan, että sille jäsenmaksulle saa vastinetta. Ja neljäntenä vielä keskustelukulttuurin muuttaminen. Meillä olisi paljonkin tehtävää siinä, että me kuunnellaan enemmän jäsenistöä, me kysytään jäsenistön mielipidettä, ollaan iloisia kritiikistä ja erilaisista näkökulmista ja nähdään, että se avattu keskustelu saa aikaiseksi parempia päätöksiä, koska se on se niin kuin materiaali siihen, että ne päätökset tulee ja niissä noudatetaan jäsenistön tahtotilaa. Entä mitä haluaisit sanoa liiton tämänhetkisestä taloudesta? No ehkä vähän viittaan niin kuin tähän edelliseen, eli se on suorassa kytköksessä myöskin jäsenyyteen. Ensin talous pitää avata. Siitä pitää tehdä läpinäkyvää, jotta nähdään, että missä siellä mahdollisesti on kulurakenne tarvetta, pitää olla valmis suuriinkin muutoksiin. Ja yksi konkreettinen kehitysehdotus olisi, että liittoon avataan ihan uudella tavalla toimintaryhmät vastaamaan tämän päivän harrastajien ja kilparatsastajien tarpeita. Niillä annetaan omat budjetit, tulosvastuut ja uskon, että tätä kautta me voidaan palvella paremmin meidän tämän päivän jäsenistöä ja sitä uutta jäsenistöä, joka me halutaan sinne myöskin hankkia. Jäsenmäärän kasvattaminen on helpoin tapa kasvattaa taloutta, koska silloin rahat tulevat kahta eri kanavaa pitkin sekä jäsenmaksuista että valtion tuista. Pääsääntöisesti niin talous pitää avata ja se pitää olla ennakoivaa. Kiitos vastauksista. Toivotaan runsasta äänestysosallistumista. Vaalimenestystä Tippa sinulle. Voi kiitoksia. Olen mielelläni mukana luomassa tulevaisuuden liittoa.